Oletko menettänyt toivosi lounaslipukkeiden ja muiden maksutapojen kanssa? Nykyiset maksusetelit, kortit ja mobiiliaplikaatiot ovat tehty hankaliksi. Maksaminen on hankalaa, laskuttaminen on hankalaa, palkkalaskelmien tekeminen on hankalaa ja joka kohtaan löytyy välikäsi ottamaan oman siivunsa kakusta. Eri järjestelyt ovat monimutkaisia sinulle, olit sitten työnantaja, työntekijä tai ravintoloitsija. Mikään nykyinen ratkaisu ei ole varsinaisesti vaivaton ja nopea käyttää, puhumattakaan edullisesta. Onneksi voit nyt valita helpomman ja halvemman tavan. Kelpo Lounas tarjoaa sinulle markkinoiden edullisimman sopimusruokailun mukavan helppokäyttöisesti. Kelpo Lounas -järjestelmällä työntekijän tarvitsee vain vilauttaa matkapuhelimen tositetta tilatessaan ja Kelpo Lounas hoitaa laskutuksen jälkikäteen yritykseltä. Siinä se. Yritykselle palvelu on maksuton ja ravintoloitsijana saat nauttia markkinoiden edullisimmasta provisiosta. Kelpo Lounas tarjoaa yrityksille ruoan arvonlisäverot suoraan vähennyksiin, mutkattoman palkka-aineistojen käsittelyn sekä saldottomat ja liputtomat maksumahdollisuudet. Vaivaton ja edullinen ruokailu näkyy ajan ja rahan säästönä ja tätä kautta liiketoiminnan kasvuna. Ravintoloitsijana saat nopeammat kassatapahtumat ilman transaktiota, täysin vaivattoman integroinnin kassajärjestelmiin ja vaivattoman laskutuksen. Eli vähemmän säätämistä sopimusruokailujen kanssa, enemmän maksavia asiakkaita. Unohda vanhentuneet ja kalliit tavat hoitaa sopimusruokailu. Ota nyt Kelpo Lounas -palvelu kokeiluun vaivattomasti. Palvelussa ei ole määräaikaisuutta tai minimiveloituksia.